Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan toista osaa sarjaa, missä meillä on tavoitteena kivetä Haltin huipulle, eli siis Suomen korkeimpaan pisteeseen. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä videomaininnan muodossa Ako Spotlessin kanssa, joka mahdollisti tämän meidän erittäin typerän idean. Kello näyttää 7.30 aamulla, nukuttiin semmoset kymmenisen tuntia tuolla teltassa, tai no, mulla oli vähän vaikeuksia nukkua, niin mä nukuin ehkä 6 tuntia. Mutta yllättävän mukavaa oli olla siellä, ei tullut kylmä, vaikka täällä on oikeasti varmaan joku +3 astetta tällä hetkellä. Mut joo, eiköhän laiteta aamutoimet käyntiin, eli siis käydään ensin hakemassa vettä. Onks mun ympärillä itikoita, tuntuu siltä? Käännys ympäri. No, ei täällä nyt pahemmin, no. Jännä, kun sitä kuvittelee, että näkee niitä itikoita, mutta eihän niitä ole täällä yhtään. Ei oo. Sen verran kylmä jo. Aika! Ei varmaan kauan mennä. 5 minuuttia. Ai niin, jotain puuttuu. Heti aamusta on pieni tenkkapoo, että mennäänkö tosta ylitte vai kiertäänkö kilometri tuolta tuohon samaan pisteeseen. Varpaat aivan jössä! Tää vesihan on varmaan niinku sulanutta jäätä tuolta ylhäältä tai lunta. Tuossa on kyllä aika syvä kohta. Nyt ei kansi kaatuu, nimittäin se on sit siitä tää päivä. Huhhuh, sydän hakkaa. Oi, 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 oi. Älä nyt juman kautta kaadu. Yes! Oikeasti kilometri. Kyllä. On toi virtaus kyllä aika kova. Oh, eikö se oo? Päivä lähtenyt käyntiin aika tämmöisellä kivilohkarenmaisella maastolla. Ei siinä mitään, pitää vaan keskittyä tosi paljon, että mihin oikein astuu. Ja onhan se huomattavasti hitaampaa vetää näitä kiviä pitkin. Miettikää mikä voima tossa on. Oho, pientä nousua. Tänään on siis tarkoitus nousta sinne Haltin huipulle ja sit laskeutua sieltä ja yöpyä siellä juurella. Siinä on kuitenkin vielä pikkasen matka. Mut on kyllä jännä olla täällä. Keskellä ei mitään. Ei näy ihmisiä, ei eläimiä, ei oo kenttää. Ainoa mitä täällä on mäkäräisiä. Hyvät katsojat, siinä on Suomen toiseksi jyrkin vesiputous. Oh, kattokaa mitä löytyi. Yes. Wifi, ole hyvä testaa. No todellakin testaa. Taukopaikka. Jaha. Meidän kyyti saapui paikalle. Sinne lähtee meidän kyyti. Ja mitäs ruokaista tällä kertaa on tarjolla? Potatoes, onion and bacon. Ei, tää oli se eilinen ja se oli ihan karsee. Voi vitsi, mä otan joku toisen. Mexican casserole meat. Nyt ravitsevan lounaan jälkeen, ennen kuin lähdetään Haltille, niin tehdään pieni kasvojen puhdistus. Ensimmäisenä lisätään luonnon raikasta vettä. Kraanavesi käy kans. Normaalisti me käytän deep cleansingia ja Levi Streetingia, mutta tämmöisillä matkoilla tulee käytettyä tätä komboa. Ne on kans hyvin sen takia, että kun ollaan tämmöisessä luonnollisessa ympäristössä, niin näitä ei tarvi huudella pois. Nää voi vaan laittaa naamaan ja se on siinä. Tää kyllä myös vähän rasvaa ihoa, mutta laitetaan vielä päälle tota perusrasvaa. Mulla on ainakin tosi helposti kuivaa iho, etenkin kun ei oo kesä, niin tää tekee kyllä hyvää. Tätä meillä menee kotona erittäin paljon. Ei siinä kauaa kestänyt ja matka jatkuu. Kiitos paljon Ako Spotless, että mahdollisesti tämän reissun. Ako Spotlessin tuotteet on koko lokakuun ajan -15% alennuksessa yliopiston apteekissa. Linkki löytyy descriptionissa. Oi, että teki hyvää pieni ruokatuokio ja mä tein itselleni tämmösen pikku lifehackin, että mä jätin yhden suklaapalasen vielä, että kun lähdetään liikkeelle, niin on kivempi taas kävellä, vaikka joka paikkaan sattuu. Halti, 12 kilometriä. Täältä mä tuun. Saankohan tästä kohtaa kuplavettä? Tuolla näkyy paikka, mihin jätetään rinkat. Ja tuolla on Haltin huippu.
kamaa jaksaa vielä. Kyllähän tässä selvästi menee polkuun. Juu. Ton majan jälkeen tänään ei tarvii enää kantaa yhtään rinkkaa. Se olisi sitten päivän viimeinen puristus. Ja takas. Kuinka pitkä matka toi niinku on? Se on ihan tarpeeksi pitkä matka. Mulla on juomapullo, vähän lämmintä vaatetta, pari patukkaa ja loputtomasti energiaa. Toi mikä oli valhe. Mä tykkään tästä mun tyylistä. Se on kyllä. Mulla on vähän liian isot housut eikä myötä, niin täytyy improvisoida. Herranjestas, niin oikeasti. Huomattiin tossa juuri, että takaa tuli esiin sadepilvet. Ei muuta kuin vauhtia ja nopea ylös ja nopea alas, ettei kastuta. Kumpi on nopeampi, me vai pilvet? Tänään testissä. Yes. Minecraft-torcheja. Ne ohjaa meidät perille. Mitähän tuolla huipulla on? Mä veikkaan, että siellä on semmonen palava silmä, joka kattoo koko maailman kaikkeutta. Jos ei oo, niin mä oon kyllä pettynyt. Jaksa. Ylhäällä saa levätä. Ylhäällä saa huutaa. Ylhäällä saa riemuita. Ylhäällä saa ottaa vaikka vaatteet pois ja olla alasti. Joo. Kohta saadaan pikku suihku. Come on, Sade! Anna edes vähän haastetta! Voi pojat, arvatkaa mitä tuli vastaan. Lunta! Suomen korkein lumienkeli! Okei, nyt vähän märkä. Hetkonen, tuolla näkyy jotain. Onko se se? Onko se se? Enää muutama askel. 5, 4, 3, 2, 1. Ai että. Se on loppu. Yes! Mä tein sen! Woo! 2 päivää. 55 kilometriä kävelyä. Vaikeeta maastoa. Kiveä. 2 päivää sitten. Tää oli hauska vitsi. En nyt päästäis tähän saakka. Ainakin mun päässä. Mut nyt me ollaan täällä. Tuolla kaukaisuudessa, jos näette tommosen pienen nyppylän, niin se on niinku Haltin oikea huippu, joka on Norjan puolella. Mutta tää on Suomen korkein piste. Täällä löytyy kävijäkirja. Totta kai pitää nimi kirjoittaa. Hei! Ota meidät kyytiin! Toista kertaa kaveri vaan jättää meidät. Eikö oikeesti? Tsiikaa. Kauniilla käsialalla. Seuraavaksi kaikista tärkein osuus, eli siis viestien lähetys, että on hengissä, koska täällä huipulla pitäisi olla netti. Joo, uskomatonta. Hyvät katsojat, tuolla on Norja. Sinne ei saa mennä, koska heti kun astuu tonne puolelle, niin saa varona kiiruksen. No onneksi nähdään kuitenkin sinne puolelle. On se kyllä kaunis paikka. Tuolla on ihan kunnon tommosia niinku lumivuoria. Tomi! Yks mun kaveri kysyy, että jos me halutaan lentää helikopterilla takas, niin hän maksaa. Että mä pääsin sinne tapahtumaan. Joo. Tosiaan Ylitöis-podcastin tyypit laittoi viestiä, kun niillä on semmonen Creator Awards-tapahtuma, niin ne haluis mut sinne ja nyt vaikuttaa siltä, että mä en kerkeä sinne, kun mä oon täällä. Niin tosiaan täällä helikopteri kulkee ja sieltä tuli viestiä, että jos halutaan, niin he maksaa. Voi herranjestas, mikä juttu taas. Tää on tätä tubelifea. Aika suolainen hinta kyllä. No juu, kyllä. 740. Oi, oi. Vartin lennosta. Oi vitsi. Jes, Roni taas täällä. Kello 16.00 sopii se kopteri tänne Haltituvalle. Joo. Jes, no niin. Moro. Pääsypä sitten ekaa kertaa lentäälle helikopterilla. Oi vitsi, mikä juttu. En tiedä, onko se helikopteri vai alamäki, joka niin hymyilyttää. Ei tunnu yhtään enää missään. Meikäläinen alkaa olla aika puhki. Kyllä kun näitä kiviä pitkin on kävellyt pari päivää, niin nilkat on koetuksella ja jalanpohjat on koetuksella ja reidet ja niin edespäin. Kyllä te tiedätte, mä en jaksa valittaa enempää. Ilta alkaa hämärtyä. Mökki alkaa olla lähellä ja tässä on meidän nukkumistupa. Ja päivän illallinen on.
Ei mä tuot edelleenkään halua tuota. Kamo, onks nää kaikki tätä samaa? Pakko kyllä myöntää, että mä en ollut ihan varma, että pystyks mä tähän, koska tänään mä heräsin joskus 4-5 maissa aamulla ja sattui tosi paljon tonne polven taakse. Ja sit kun lähdettiin käveleen, niin sattui edelleen, mut sit se katos, se kipu. Voi olla, että siihen sattuu edelleen, mutta nyt se vaan jotenkin on lämmennyt, niin siihen ei satu, mutta huomenna sitten olisi taas vaikeampi jatkaa. Mutta nyt on käyty Suomen korkeimmassa pisteessä ja ei tarvii edes kävellä takaisin. Kiitos, Oskari. Töitä. Töitä. Huomenta katsojat, nyt on keskiviikko. Täällä ollaan tuvassa istuskeltu, laitettiin tulta kaminaa ja syötiin aamupalat, pestiin hampaat ja niin edespäin. Kello näyttää nyt 11, eli tuossa 5 tunnin päästä meidän helikopteri tulee, joten tässä nyt kun on aikaa eikä ole mitään tekemistä, niin mä ajattelin mennä pulahtamaan tonne veteen. Ja siis mehän ollaan 900 metrin korkeudessa ja toi vesi on ehkä 1-2 asteista, niin tota... Jestas, tää on kylmää! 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 Näin toi ehtii paha olla. No sit uudestaan. Herra jestas! Ei tullu missään! Nyt mennään sisään. Tässä ollaankin sit seuraavassa 5 tuntia, että helikopteri tulee. Hyvettä. Tuossa 1,5 tunnin päästä pitäisi tulla helikopteri ja mä yhtäkkiä kuulin helikopterin äänen, niin näemmä tuolla huipulla on helikopteri. Ei kai meidän siellä pidä olla. Ei kai. Vai pitääkö? Please, tää on huono vitsi, jos meidän pitää olla tuolla. 10 minuutin päästä pitäisi olla kopteri täällä. Täällä alhaalla, missä me nyt ollaan, niin ei ole kenttää. Ei voi laittaa tekstaria, ei voi soittaa, ei ole nettiä. Niin toivottavasti ei ole tullut mitään muutosta suunnitelmiin. Ja se on kyllä paha, kun on hiljaa, niin alkaa niinku kuulla ääniä. Ja heti kun mä niinku puhu, niin musta tuntuu, että mä kuulen kopteri. Mut sit se ei olekaan. Vai onko? Onko se vettä? Onko se tuuli? Onko se kopteri? En mä tiedä. Tässä alkaa tulla hulluksi. 5 yli. Ja joku tuo kuuluisi. Kyllä mä väitän, että toi on kivi. Kohta varmaan nousee esiin tuolta vuoren takaa. Pelastava enkeli. Kello on 4:15. Alettiin jo suunnitella, että jos kopteria ei tuu, niin mä lähden kiipeä tonne haltihuipulle, missä on kenttää ja soitan pari puhelua, mutta kyllä musta tuntuu, että mä nyt kuulen. Onks tääkin nyt vaan jotain himputin tuulta? Sieltä se tulee! Hei! Me ollaan täällä! Pelastakaa meidät! Mun hattu lentää! Me päästään kotiin! Let's go! Reissu tällä kertaa. Avasin kännykän ja sinne oli tullut noin 400 viestiä. Että Roni, miksei sun saa yhteyttä? Roni, mikä tilanne? Mä olin vuorokauden pois yhteydestä ja kaikki laittaa viestiä. Oltiin tuolla meidän mökissä ja yhtäkkiä mä katsoin ikkunasta, että mikä tuolla oikein liikkuu, niin siellä on poroja. Siellä on semmoset 10 poroa. Varmaan enemmänkin. Moro! Mitä poroa? Hei, älä mene. Se oli hyvä juttu. No ei sitten. No mutta hyvät katsojat, tää video oli tässä näin. Toivottavasti tykkäsitte. Pikkasen tämmösiä yllättäviä käänteitä tuli vastaan, mutta sehän on sitä tuttua Roni Back-kontenttia. Kiitoksia erittäin paljon Ako Spotlessille, joka mahdollisti tämän reissun. Moni teistä mun seuraajista oli laittanut viestiä, että Ako-tuotteet oli auttanut teitä. Tosi ihana kuulla, että tuotteet, mitä mä tuon esille mun kanavalla, auttaa teitä teidän elämässä. No mut joo, tällä kaudella aika viileä. Painakaa peukalla, jos haluatte lisää tämmösiä seikkailuvideoita. Mun nimi on Roni, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro. Ja painoreissun jälkeen
Melkein 2 kiloa lähti. Hei. Mä teen tosi ison puuron sulle nyt. Yeah.